Nyt kaikki on mehu! Okei, mun hiiri... Okei, taistellaan tää nyt läpi vaan. Siis ei tää mene! Siis tää paperipilli on muussina. Kira, älä kaadu. Kira nukahti. Energy Zero. Mitä kattokaa miten Kira kattoo mua. Mitä sun päälle tapahtuu? Mitä? Huissa! Okei, mene vaan Kira. Mä en tiedä mitä sulle tapahtuu. Mikä meidän demonin riivas, Kira? Okei, Madeline. Mitä sä haluat plain? No ota plain hotdog. No niin, tutorial completed. Now that you've learned the basic... No, sinihomejuustoa ja rukolaa täytteinä. Right, all right. Uudestaan. Siis, kyllä se on siellä sisällä. Siis se on sisällä. Mut... Ei, joku sano hehe, noniin. Mä mietinkin, että toimiiks toi näin. You receive a fine, Nelly is injured. Jos mä oon ite täällä. Okei, nyt mä haen paperia. Nyt me saatiin pilli sieltä ihan muussina. Tästä ei saa mistä. Okei. Mut nyt me tehdään strätti. Meillä on reitti auki. Nyt me haetaan sakset. Mä haen paperia samaan. Pieni berber. Kira, mitä sä teet? Kira, aika mennä uimaan. Anteeksi. Anteeksi, Kira. Au! Vois olla vähän hiljaa oikein. Monta pientä jalkaa ja monta askeltaa. Voi aurinko paista tai vettäkin sataa. Oi fuck! Vitsi, se on paljon noita Venä, mun pitää nyt... Venä, kuoliks sä? Voi... No Venä, mä yritän... Venä... Häri, en mä voi ressaa, mun pitää vaan kantaa sua. Okei, mun pitää... Mitä tapahtuu? Tuli semmonen piikkipaller. Nyt mitä? Mä koitin vaan kantaa sua. Sit sä menit mut mukana tänne. Au! Robotti Ruttunen, sähköellaan rakastui, vaikka toiset romut huutelivat hui. Robotti Ruttunen on jälleen iloinen. Hän vanhan sähköellan kanssa meni kihloihin. Ja vanha sähköella Nokinen